Tervetuloa lisään The Witch's Houseen. Jatketaan. Viime kerralla. Mihin me jäätiin viime kerralla? Katsotaan. Me jäätin tänne. Niin. Sinä, mä näin sut. Seivotaan. Mis täällä? Don't take. Aha. Mä kyllä meni vähän randomilla. Mitä ihmettä. Saadaan me joku. Rope. Mihin me käytetään rope? Kato ääniä. Kato ääniä. Se on minä. Mitä tää piti tehdä? Mä oon ihan unohtunut. Save the butterfly. Butterfly. Aha. Tuolla on butterfly. It won't budge. Pitäis me joku vasara tai jotain. A book is missing. Tön. Nothing of note here. Ei tänne vielä ainakaan. Miks on tuota? Funny story. Once upon a time there was a rich man pulling along a cart full of treasure. His cart had broken down in the woods, but there came a blessing. The rich man pleaded to water. Aha, olipa tosi hauska tarina. Mitä sitten se kirja varmaan? Annetaan niille rope. Give rope. The book of death. Päivä. Ei kun vaan. Sitten käydään täällä. Don't read. Don't read. Put book on shelf. Hurt lid of lid. Mitä ihmettä? Se ei kyllä reilu. Ei yhtään reilu. Miten minä mukaan tuolta voin pelastua? Book of death. Don't read. Put book on shelf. Ei, se tulee tuota kautta näköjään sitten.
heti jonne. Book of Death. Don't read, put book on shelf. No. Älä nyt yritä mitään. Miten se karkki? Me saadaan sen. Book of Death. Don't read, put book on shelf. Noin. Niin vaikeeta. Joo, hieno juttu. Joo. Oh. Kato tuota juostonkin. Se tulee tästä. Mä tulen tästä. Se tulee tuolla. Hardcore style nyt. Nyt, mene. Ei! Miks mulla aina käy näin? Ei. Kyllä on, joo, hieno juttu, hieno hommeli, joo. Nyt minä huomaan päästämään. Mene pois, jes! Safety kitty cat. Sitten sinne. Otetaan tuo butterfly. Sitten butterfly model. Yeah. Heard an unlocking sound somewhere. Hei, minne safety kitty cat meni? Oh no. Huh? Safety kitty cat. Yo! Okay. Aivan. Kyllä. Tuleeko lisää? Tämä on joskus niin turhauttava peli. Oh yeah, MLG Pro. Mä otan sitä ekana se safety kirjat siinä. Siinä sä oot. Joo. Right, yes, I knew. Kyllä tiesit, että tää oli noiden talo. Do you like frogs? Nod. Yeah! We have our frog. No niin, hyvä. It's locked. Very thin breeze. Look across. Never mind. Not frog. Meneekö se? Yes! Kiitos, sammakko. Kiitos vaan. An unlocking sound somewhere. Yeah, frog. Oh, mä luulin tappaa mut. Door opened. Make a mirror image. Olikin näin pitää tehdä samanlaiseksi.
Tässä on Frog. Frog Messi. Joo. Vois tämä oikeastaan pauttaa, kun tässä varmaan kestää vähän aikaa, kun mä oon tyhmä näissä, niin jatkaan sitten kun mä oon päästö. Joo. Okei, no nyt me ollaan aika lähellä tää loppua, mutta ei vielä ihan kaikki. Kaikki valmiina. Pitää vielä tämä siirtää tämä kasvi. Sitten otta. Eihän tämän pidä olla tässä. Mitäs vielä? Niin, sitten oli vielä tämä. Tuli äsken pikku häiri, niin piti vaihtaa taas. Mitä? Näin, eikö se oo? Ja sitten tuo pois. No, eikö sanottu? Yes. Tyynis. Ai niin, Froggy. Froggy Foo. You coming with me? Door opened. Through the next door and let nothing distract you. Which diary read? That's why I X them. No, kuulostaa aika hyvältä. Nothing distract you. Mä helppo. No hehe. He's hungry. Ok. Mitäs täällä on? Listen closely. Look through window. You see slimy black scales. Never mind. In the darkness, narrow eyes with you. It's a giant snake. Mitä jos me... Never mind. Ei ku, jos on... Ei. No kyllä meidän pitää varmaan tehdä sitten. Froggy! Oh no. Sorry, Frog. I'm sorry. Anteeksi. Mun piti tehdä tämä. Niin. Pääsäkö nyt sisälle? Okei, ei mennä sisälle. Au, jou! No niin. Älä yhtä yritä. No niin, mennään ylös. Go where only while I, one eye is open. Kaks. Onko niitä muokata? Graffiti. Onko mulla mitään? Ei. Tein. Kuolin. Jee. Yeah.
No. Go on where only one eye is open. Aha! Onko lisää? Mennään tänne, tänne välissä. Tyn. Ne. Make sound in four rooms. Jou. Okei, okay. Tässä olisi vaikka se osa kakkonen tällä kertaa. The Witches, mikä onkaan Witches Housesta. Näet seuraa kerralla. Moro.